Hei P. Oh, mitä Ruppu? Mä vaan tulin tänne juttune. Ei siinä mitään. Isä sun vaan kuule tiukka poika. Faija, et sä tarjota tosta autosta. Ei, se on ihan romu. Kai säkin sen tiedät, saatana. Se voi ylihintaa faija sitä. Kyllä mä sen tiedän, mutta haluan olla hyvä tekijä. Ja tarvitaan uusi kärry. Nimittäin Maxi Mobiili. Jos nimittäin eilen kun Pehuria... Esso sinä vanha kuoma. Pekka, sinäkö olit tämän takana? Mennään voi katsomaan vähän jätskiä. Mielenkiintoinen tarjous. 10 000. No, antaapa. Ollaanko siellä valmiita? Valmiina ollaan! Katsomaan tätä kuivaharjoittelua. Oi kiitti herra hopa. Ei sinä poika, sinun pitäisi laihduttaa vähän, niin saatais vähän tasaisempi lainalautailu sinulle ja Päksille. Täällä me voidaan suunnitella meidän uutta kulkuneuvoa. Sitä kisaa varten, muistat sä? Oi joo, mutta eiks mun pitäis auttaa mun vaijaa tekemään sitä tai muuten se suuttuu, me ollaan väärällä. No, sä voit päätä ite. Tuo tuuli taisi puuttui vetää päijän luota moro. Niin iskä. Perkele poika. Miten jos sanotaan meidän tässä vähän isäpoika juttuja? Katoppa on tehnyt meille tällaisen värväleen. Sillä me osallistutaan niihin kilpailuihin. Kato, tässä on leipää. Ja maitoa, wow! No niin, nyt sinun tehtäväsi on poika sabotoida Hessujen autoa. Istus nyt sinne. Oh, wow! Ei, en minä tiedä. Mäksiä vastaa pitäis ajaa. No mene nyt. Älä sittenkään mene. Laita ensin hattu päähän. Siinä on kamera. Siinä minä näen, että kusetatko sinä minua. Menetkö sinä oikeasti parantamaan niitä laitetta vai oikeastiko sabotoit tähän saatana? No mene nyt. Kättä poika. Hyvä. On kaksoisakinttisi, lupaa sen sulle vai? Ja itä hattuun poika. Kyllä se hyvin menee. Kyllä sä pystyt siihen. Ootko meidän konnien sukua perkele? Mene minne poika. Tänne minä. Sala kuuntele noita typeryksiä. Terve. P, sä tulit just sopivasti katsoa vanhoja kotivideoita. Joo, tässä on kuva, missä Maxi on käynyt ensimmäistä kertaa potalla. Potalla? Miksi sellaisia? Väistettiin, katoppa. Ajautuiko se Pottajärvi, kun se meni Mutalammikkoon? Kaadoi sinne kaikki shaimat. En tiennytkään tuota Hessusta. Mitähän muuta sieltä paljastuu? Saas nähdä. Mitä helvettiä?